is full of priceless moments. Hello Lappeenranta! Siis maalaustaiteen lisäksi teen myös videoperformansseja ja mä oon tullut tunnetuksi niissä juuri tämmöisissä kaupunkitervehdysvideoista. Ja tää on nyt tervehdys teille lappeenrantalaiset näyttelyvieraat. Ja musta on aivan ihanaa päästä tähän upeeseen galleriapihaton tilaan. Tää on todella museaalinen, valkoinen, iso kuutio, mihin oli upeaa tuoda näitä isoja teoksia. Mä ajattelin, että onko nämä liian isoja, mutta ei ne. Tää ottaa tää tila oikein vastaan isot maalaukset ja teokset. Ja tää korostaa värejä, sävyjä, muotoja, mitä kaikkea struktuureita näissä maalauksista löytyy. Perhosten kuningatar. Se on voimaantumisen ja omaksi uniikiksi itseksi kasvamisen näyttely. Ja mä oon tuonut sen teille semmoisella energian voimalla, että mä oon halunnut, että te myös koette jotain semmoista voimaantumista, kun te katsotte niitä tai tunnette niitä tai mitä tahansa. Että tämä maalaussarja ja tämä näyttely on osa mun Turun ammattikorkeakoulun opinnäytetyötä, ja missä mä tutkin kehollisuutta ja vuorovaikutusta mun taiteen tekemisessä, videotaiteessa ja maalaustaiteessa, ja miten nämä teemat ilmenee tässä mun taiteen tekemisessä. Ja mulla on täällä tämmöinen yleisökysely, että jos teille tulee jostain teoksesta tämmöinen ajatus tai tunne, niin olisi ihanaa, kun te kirjaisitte tuonne ylös vähän näitä ajatuksia, koska niistä on tosi paljon sitten apua mulle siinä mun opinnäytetyössä. Ja tämä tämmöinen perhonen metaforana, tämmöisen voimaantumisen metaforana, uudesti syntymisen, niin totta kai tämä näyttely on mun omakohtainen kasvuprosessikin, voisi sanoa, ja tämmöinen, miten mä oon kokenut elämän ja maailman ympärilläni, mutta se on hyvin universaali. Ja sen takia mä uskon, että tämä antaa varmaan myös muille paljon sellaista, mitä mä oon itse kokenut. Ja sitten vielä tästä vuorovaikutuksesta ja kehollisuudesta. Että tässä tämä vuorovaikutus, mä tutkin juuri tämän yleisökyselyn kautta. Ja sitten tietysti tämä tämmöinen henkilökohtainen kohtaaminen on mulle todella tärkeää tässä mun taiteen tekemisessä ja vuorovaikutus. Ja sen takia se on iso teema, mä halusin tutkia sitä. Ja sitten tämä kehollisuus, niin mulla on näitä kehoja näissä teoksissa. Ja mä oon jostain 15-vuotiaasta asti käynyt elämänmallin piirustus- ja maalaustunneilla, että mulle se on ollut jotenkin inspiroivaa, toi kehon muodot, ja mä en ikinä kyllästy siihen. Joku semmoinen erottinen lataus ehkä niissä, mutta myös luonto. Ja tää galleriapihattohan on aivan ihanan luonnon keskellä täällä, että tää siis tosi hyvin niin resonoi näiden teosten kanssa. Kiitos. Niin me voidaan käydä keskustelua. Ihan kaikki voi vapaasti tulla juttelemaan ja kysyä sitten teoksista, mitä haluaa tietää, jos tulee lisää jotain kysymyksiä. Haluatko Katja kertoa vielä, että miten sinusta tuli taiteilija? Joo, no taiteilijaksi tuleminen on siis elinikäinen prosessi. Että me kaikki kasvetaan omaksi itseksemme pikkuhiljaa. Mutta kyllä mä veikkaan, että se on ollut joku tommonen lapsuudesta asti oleva semmonen, että mulla on äiti antanut kynän käteen ja paperia ja ohjattu siihen taiteen ääreen lapsesta asti. Ja silloin kun sä saat niitä hyviä palkitsevia kokemuksia, niin se palkitsee sillä tavalla, että sä jatkat sitä. Sä kehität itseäsi siihen suuntaan, mistä sä saat sitä palkintoa ja sitä semmoista merkityksellisyyttä sun elämääsi.
Että mä uskon, että se on semmoinen tie, mikä koko ajan vaan niin kuin täyttyy ja täyttyy tekemällä uusia asioita. Mutta kyllä siinä varmaan on myös semmoinenkin osuus, että no tietysti voi ajatella näin, että joku on lahjakas. Mutta kyllä mä uskon, että tämmöinen tekeminen ja merkityksellisyys siitä ja se palkituksi tuleminen siitä omasta tekemisestä ja siitä, että onnistuu niissä asioissa, niin se on tosi tärkeää siinä, mitä tahansa sitä tekeekin. Mutta joku semmoinen ehkä, kyllä mä varmaan joku haaveilija ollut ja olen edelleenkin, että mulla on unelmia, haaveita, mitä on tehnyt ja sitten mitä haaveilee edelleen. Että tykkään elää semmoisessa käymistilassa ja etsiä, ja uteliaisuus, se on tosi tärkeää taiteen tekemisessä. Haluatko kertoa vielä, että kun se maalaat sekä kankaalle että levylle, niin onko niissä sellaista vahvaa eroa tai minkälainen se sun maalausprosessi yleensäkin on? No, maalausprosessi on sellainen, että mä yleensä maalaan ensin akryylillä ja sitä pystyy maalata siis kaatamalla erilaisilla menetelmillä, että akryyli on hirveän monipuolinen ja se kuivuu nopeasti ja sen päälle tulee sitten tätä esittävyyttä, näitä hahmoja, ne mä maalaan öljyllä yleensä. Ja akryylihän on niin, että jos meille tulee virhe, tai yleensähän virheitä ei maalaamisessa ole, että sitä vaan jatketaan, mutta yleensä sitä voi jatkaa sillä, että jos ei vaikka tykkää tai se tuntuu, että menee väärään suuntaan, niin sitä korjataan peittämällä. Eli pohjavärillä peitetään, ja sitten öljyväri kestää 3 päivää, kun se haihtuu, niin 3 päivää sä voit vielä korjata. Eli sä voit ihan hyvin mutustella ja tunnustella, että miltä se nyt näyttää se mun maalaus. Että sen takia mä maalaan tätä öljyvärillä sitä esittävyyttä, koska se antaa paljon enemmän niin kuin periksi sille, että sitä voi niin kuin katsoa ja perääntyä, että onko se hyvä vai huono, koska akryylimaalaus kuivuu 10 minuutissa. Et se on niin rajua tavaraa, että se kuivuu heti, koska se on muovia. Mutta levylle sen takia mä oon tehnyt esimerkiksi täällä herran takana on tää viettelys. Se nyt ei näy tänne kameraan kun kuvataan, mutta siinä on mä kaatan juuri ja tässä näkyy tää kaatotekniikka tuolla taustalla, niin se ei mene repulle. Mä tarkoitan sillä sitä, että jos on kankaalle kaadetaan kosteita, niin siihen tulee monttu, mihin se neste valuu, niin levyllä se pysyy tasaisella pinnalla ja sitä on helppo niinku liikutella, kun se on kostea. Et siinä on ihan tämmöisiä tekniikoita, asioita, mitä on huomannut sitten työstövaiheessa ja maalatessa. Ja sitten tietysti tämmöinen levylle maalaaminen, niin se on liukas se pohja. Se on jotenkin siis se on aivan ihana, kun se on liukas. Että kankaassa on aina, kun siinä on ne kankaan syyt, se vähän jarruttaa. Kiitos. Kuulosti tosi mukavalta kuulla. Olisiko tullut muita kysymyksiä vielä? Voidaan Katjan kanssa jutella lisääkin näistä hyvin mielenkiintoisista teoksista.